Ja mä mietin silloin, että mä oon täysin väärässä maassa. Ja onko Suomen alkoholilainsäädännön kanssa tullut sulla ikinä mieleen, että mä oon täysin väärässä maassa? No tuli jo silloin ennen kuin perustettiin. Niin. Tuli jo silloin, että kannattaisi tuota tänne perustaa. Disco Elvis. I'm the Disco Elvis, the rock and roll Elvis, the Disco Elvis, the yeah. I'm the Disco Elvis, the rock and roll Elvis, the yeah. The yeah, 'cause I'm a disco. Mä oon Edvin Sora ja tässä on mun podcastin ensimmäinen jakso. Aloitetaan se juhlavasti oluen äärellä. Mä oon suuri indietaiteen ystävä ja siihen kategoriaan mä lasken myös pieteetillä tehdyt pienpanimo-oluet. Tässä jaksossa mä keskustelen panimo-asioista Husky Brewingin perustajan Janne Huikon kanssa. Miksi lonkero maksaa enemmän kuin olut? Mitä mahdollisuuksia pienpanimolla on ekologisuuteen? Entä onnistuuko keskustelu ilman ainuttakaan panovitsiä? Nauhoitusjuomat tarjoaa Husky Brewing. Käy hakemassa testiin Panimon vuoden oluena palkittu Imperial Stout Helsingin Pitäjänmäestä osoitteesta Hiomotie 8. Kauppa auki torstaisin ja perjantaisin kello 12-17. Nyt ollaan sitten Husky Brewingin Panimolla Helsingin Pitäjänmäessä ja Janne Huikko, mukava tavata. Kiitos, mukava olla päästä tämmöiseen podcastiin mukaan. Lähdetäänkö heti ihan perusasioista liikkeelle? Sä oot perustanut Husky Brewingin, mutta miten sitten sitä ennen ollut harrastuneisuus? Mistä kaikki on lähtenyt liikkeelle? Kaikki lähti aikoinaan, kun siskon miehen kanssa, jonka kanssa yhdessä perustettiin Husky Brewing aikoinaan, niin ruvettiin kotona, tai hän kysyi, että voidaanko ruveta keittelemään olutta. Mä innoissani lähdin mukaan ja ajateltiin, että tehdään yksi satsi. Sitten vähän maistellaan ja yökötellään, mutta siitähän tuli yllättäen hyvää ja se vei ihan mennessään kyllä sitten se koko homma. Ja sitten sit tuli korona ja mun omat työt vähän niin kuin lopsahti ja jäi hirveästi aikaa käsiin, josta sitten ajatus lähti, että pitäisikö nyt sitten ruveta ihan kaupalliseksi panimoksi. Mä oon yhden kaverin kanssa pari kesää sitten, me vähän niin kuin testailtiin innoissaan, lähdettiin niin kuin tähän hommaan, otettiin joku sellainen valmis litku, että me ei lähdetty sitten niin kuin keittelemään sitä ihan alusta asti. Niin mites teillä oli? Kyllä me itse suoraan syvään päätyyn mentiin sitten kumminkin, että ihan ruvettiin maltaista. Toki rouhittuna tilattiin maltaat, mutta silti haettiin joku resepti. En nyt muista. IPAa me lähdettiin kumminkin tekemään vai peileen, eli jompaa kumpaa. Niin haettiin ja sitten ihan kumminkin maltaista asti lähdettiin, että jätettiin sen vaihe kokonaan sitten kumminkin pois. Joo, eikö eilit ole vähän helpompia tehdä kuin laakerit? On. Me tehtiin montakin eri laakerikokeilua, tai 3 taisi olla yhteensä, mutta ne ei oikein kyllä kotioloissa kyllä. Ne vaatii niin tarkkaa lämpötila tarkkailua, että ne ei oikein kyllä onnistunut. Onko tämä enemmän ollut oma tarve, vai oletko nähnyt, että niin panimokenttä tarvitsee Husky Brewingia? Kyllä tämä on ollut ehkä enemmän oma tarve. Siis panimokenttä on, siellä on tosi paljon panimoja ja siellä on tosi hyviä tuotteita kyllä, että ei ole siitä kiinni, mutta ehkä enemmän oma tarve päästä vähän näyttää kyntensä niin sanotusti. Niin, sä tarjosit nyt tummaa laageria meille kyllä laseihin ja erittäin hyvää, vaikka ei ollut ihan vielä loppuun asti odotellut pöntössä. Vähän tarvii vielä aikaa joo ja vähän vielä lisää hiilaria, mutta ihan hyvä runko on ja tämä on harvinaista herkkuu, kun päästä maistaa. Tätä tullaan pääsemään maistamaan sitten tuossa marraskuun puolella yhdessä uudessa Helsingin ravintolassa. Koko satsi on siis menossa sinne ja sitä saa ainoastaan vaan sieltä. Nyt ei pysty mainospuhetta antaa, kun en tiedä ravintolan nimeä. Onko sun muuten työntekijöitä tässä vai oot sä?
On. Mulla on yksi työntekijä palkattu toukokuussa aloitti. Joo, ja sä oot itse niin kuin sivutyönä tätä teet vai? Joo, me edelleen niin kuin lainanmaksurahat tulee ihan toisesta duunista. Joo. Kyllä. Mä oon tykästynyt teidän visuaaliseen ilmeeseen tosi paljon. Se husky, onko se, sulla on husky-koira? Joo, kyllä. Oliko Diego nimi? Kyllä. Joo, kyllä. Se on hyvän taustan duuni tehnyt kyllä. Joo, niin mä tykkään siitä tossa, että ne on jotenkin tosi selkeät värit, mutta kuitenkaan ei ole niinku sellainen ihan plaini. Ja sitten oluet on niinku sellaisia, että niissä ei ole liikaa mitään niinku lähdetty kikkailemaan jotain jäätee, mango, lakritsi. Se on kiva kuulla, koska se on niin tavallaan meidän myös ollut koko ajan ajatus, että tehdään niin selkeitä oman alalajinsa selkeitä edustajia ja mahdollisimman vaan puhtaana. Joo, mä itse tuotteena. Kannatan ajatusta, että mä itse silloin, kun tää tuli tää suurempana tää pienpanimo-buumi, mä itsehän innostuin kaikenlaisesta, mutta nyt mä oon huomannut, että mä oon palannut perusasioiden ääreen. Ajattelen jotain trendipanimoita, jotain, ja ne labelit saattaa olla kaikenlaisia graffitityylisiä tai jotain. Mä itse toivoisin, että nämä labelöinnit menisivät sellaiseen vanhaan, tiedätkö, kunnon brittiläiseen vaakunatyyliin takas, että sinne tulisi jonkunnäköistä ylväyttä ja tällaista. Kyllä. Teette hyvää perusbisseä. Joo, se on se meidän Mikä se on sitten se inspiraatio, millä sä lähdet sitten reseptejä tekemään? Kyllä me niinku hyvin pitkälti katsellaan kaiken näköisiä reseptejä, mitä sieltä löytyy niinku netistä jo tälläkin hetkellä. Sitten lähdetään sieltä vähän hakemaan ja haistelee sitten omia visioita siihen mukaan. Ja kyllä se aika monta keittoa vaatii ennen kuin sieltä sitten niinku pääsee sinne, minne oikeasti loppupeleissä on haluamassa itsekin päästä. Ja sehän tässä duunissa onkin harmillinen homma, kun se kestää sitten aina kauan ennen kuin pääsee lopputuotet maistamaan ja näkee, että... Kauan se suurin piirtein menee sitten, että jos nyt puhuttaisiin, että nyt he tehdään vaikka joku neipa, niin miten kauan sä sanoisit, että siinä menee, että meillä on sitten lasissa neipa? No kyllä mä sen 4 viikkoa nyt ainakin käyttäisin siihen neipaankin. Me ei toki olla ainuttakaan neipaa tehty. Sen takia mä ajattelin sanoa jonkun, mitä teillä ei vielä ole. Joo, niin kyllä se sen ottaa joka tapauksessa. Ja sitten laakerit meillä kestää sen 7 viikkoa suurin piirtein. Mites raaka-aineet tärkeät siinä, että sä pystyt pitämään tasalaatuisena? Kyllä se näin on. Ja meillä nyt on niin pienet erät muutenkin, että se on ehkä siinä mielessä tärkeää kanssa, koska prosentuaalisesti ne vaihdot on niinku huomattavasti isommat kuin että jos tehtäisiin vaikka 10 000 litran keittoja, niin se ei ole ehkä niin suuri se ero sitten, kun taas pienessä mittakaavassa, niin pienikin muutos vaikuttaa kyllä huomattavasti enemmän. Joo, erässä nimeltä mainitsemattoman ravintolan, niin heillä on yksi laageri, jonka on tehnyt myöskin nimeltä mainitsematon Panimo. Ja mä oon sitä useamminkin juonut, se on tosi hyvä pilssi ja mä oon huomannut sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä, että se maku on muuttunut. Ja joskus asiakkaatkin ollut silleen siellä, että onko tämä sun mielestä samaa kuin mitä se oli ennen. Ja mitä sä näet niin kuin tällaisissa syitä, kuinka tietoista se mahdollisesti on? Nyt on vaikea sanoa, että me ollaan sen verran nuori panimo, että meidän reseptiikka vielä vaihtuu vähän koko ajan. Perusasiat, että siinä mielessä, mutta isoja vaihteluita nyt ei enää pitäisi tulla kyllä kumminkaan, ellei sitä ihan tietoisesti lähdetä niin kuin
osaa mallaspohjasta esimerkiksi tai vaihtaa humalia. Joskushan voi olla sekin tilanne, että humalat on vaan niin kuin loppu, Joo. kun se tehdään ja sitten se humala vaihtuu ja se kyllä nolaakereiset nyt eivät ihan hirveitä, niin hirveästi siihen nyt vaikuta kumminkaan. Toki jonkun verran mallaspohja enempi sitten. Nykyään hirveästi painotetaan ekologisuutta. Onko pienen toimijalla varaa olla ekologinen? Ei. Joo. Ei meillä ainakaan ole. Siis, niin, ei ole. Joo, Ei ole varaa. niin, se on ihan ymmärrettävää kyllä. Onko sitten ollut puhetta, että tekisitte jonkun toisen panimon kanssa niin yhteistyöoluita? Ensin on ollut puhetta ja mielellään tehdään aikaa. Nyt yksi asia sitten tietysti, mikä meilläkin, me niin kuin viime kesänä ensimmäistä kertaa lähdettiin festivaaleja pyörimään ja saatiin ihan hyvää palautetta ja menekki oli aika kova. Niin nyt tässä vieläkin lokakuussa niin koitetaan täydentää vielä varastoja. Mutta kyllä ilman muuta on ollut puheista ja tullaan. Ja yksi tehtiinkin jo tuolla Kalousbirdin panimoravintolassa tehtiin yksi dunkkeli ja se oli kyllä. Mä en ole itse asiassa vieläkään kerännyt sitä valmista tuotetta käydä maistamassa, mutta pitää ehkä jopa tänään käydä. Mutta se oli tosi mielenkiintoista olla toisessa paikassa toisten vehkeillä myös tekemässä. Niin. Miten se tarkoittaa käytännössä? Mä oon miettinyt sitä, että yhteistyöolut, jos siinä on 2 nimeä, niin miten se on yleensä se duuni sit jaettu? Onko se niinku yhdessä suunniteltu sitä itse reseptiikkaa? No siihen on varmasti niin paljon eri versioita kuin on yhteistyötä ollut, mutta niin, siis me tehtiin niin, että yhdessä aika hyvä pohja oli jo olemassa ja sitten siitä vähän katsottiin yhdessä vähän mallaspohjaa ja humalia, sitä reseptiikkaa sitten yhdessä siinä keittopäivän aamuna, että suurimmat viivat oli jo vedetty, mutta yhdessä päätettiin toki ensin, että mikä olut tehdään. Ja sitten se menee sitten sillä tavalla, että se toinen panimo niin kuin omistaa sen kaiken. Eli jos me halutaan sitä olutta, niin me ostetaan heiltä se olut. Eli aivan. Se menee niin kuin näin. Mutta noin lyötiin kaikki sinne hanaa myyntiin kyllä noin. Joo. Sitä on vieläkin siellä. Pitäisi olla, joo. Joo, pitää mennä joskus käydä se nuolasemassa. Kyllä tai jos ei, niin pitää tehdä äkkiä lisää, koska se on mennyt tosi nopeasti, koska tästä ei kauan, kun se tehtiin tai kun se meni hanaan. Reseptiikkaa vielä, että jos haluat tehdä wheatbierihän teillä onkin. Nyt loppu toki, mutta joo. Mutta jos on niinku, sulla on lemppari wheatbieri vaikka Hoegaarden, ja sitten no miten sä lähtisit lähestyä sitä, että sä teet oman, koska mä en ajattelisi, että sä haluaisit varmaan ihan täyttä kopioa siitäkään tehdä, kun se on jo olemassa. Niin, mutta se on niin hyvä, niin. Ei mua ahista kyllä hirveästi sinne samaan suuntaan mennä. Niin. Ja mä en tiedä, ehkä mä oon sitten sellainen, että mä aina haluan niinku tehdä jonkun twistin kaikkea, mitä tekee itse. Mutta se tavallaan sitten taas meidän toi perusperiaatteeseen se sotii sitä vastaan, että lähtee sitä hirveästi sitä muokkailemaan. Niin. Mutta kaikki mitä me tehdään on jonkun tyylisiä. Että kyllä siinä meidän oma haskivivahde toki on. Eli kyllä me niinku väriskaalasta ensimmäiseksi lähdetään, jos on esimerkiksi wheatbieristä lähdetään, että yritetään saada suht saman väristä ainakin aikaiseksi. Ja samoilla mausteilla, mitä niihin tulee, että ei se niinku, sekään niinku sinänsä salaisuus. Toki kaikki annot, sitten taas, että paljon laitat mitäkin, niin nehän on sitten taas, niitähän nyt ei ihan sieltä täältä vaan löydykään, tai mä en ainakaan löytänyt. Ehkä ne vaihteli tarpeeksi kovasti. Mutta kyllä me esimerkiksi korianterin siemenellä mentiin ekalla keitolla, tehtiin siis yhteistyössä tässä paikallisten, ei pienpanimoiden, vaan paikallisten kotipanioiden kanssa tehtiin ensimmäinen satsi. Ja heiltä tuli niin kuin alkureseptiikka tähän hommaan silloin, että se tehtiin yhteistyössä. Niin just. Tämä nimenomaan wheatbieri, niin se oli kyllä oikein mukava projekti. Ja siitä sitten lähdin sitten sitä kehittelemään siitä suuntaan toiseen, mutta se osui aika hyvin just noin niin kuin suhteet aika kohdalle ekalla, niin
me laitettiin seuraavaan vähän lisää korianteria, niin se pamahti sitten heti vähän överiksi niin sanotusti. Joo. Mutta et kyllä se sitten loppupeleissä kumminkin aika eri suhteet ne oli sitten Niin. siihen ekaan mikä nyt on ollut, ja se on aika valmis resepti kyllä se tällä hetkellä. Ja korianterin määrä on kyllä aika vähäinen verrattuna siihen, mitä mä uskottelin, että se vaatii. Että se tulee hyvin, hyvin pienenä vivahteena vaan sieltä läpi. Kaverit, heillä on sellainen pieni kotipanimo. He on tehnyt just jotain vaikka Delirium Tremens -kopioita, ikään kuin, joka vaikuttaa sinne musiikkimielen, just sellainen coveriversio. Ja sitten kerran heillä, oliko se stouttiako he lähti niin kuin hakemaan, mutta sitten tuli enemmänkin brown ale. Et se meni vähän mönkään. Mä join sitä, mä sanoin, että vitsi, tää on hyvä. Joo, silleen, että antakaa tänne ne pullot, että kyllä mä juon ne. No näin se menee. Mä uskon, että me ei olla ainoa, että osittain jonkun kömmähdyksen tai jonkun kautta on löytynyt, tiedätkö, joku tosi hyvä. Jos ei välttämättä mennyt ehkä siihen, mitä oli tekemässä, mutta siis sitten on lähdetty ihan eri suuntaan tekemään jotain muuta, mutta on löytynyt se pohja ihan niin kuin vahingon kautta. Ja Joo. väitän, että näitä panimoita on tosi paljon. Joo, kyllä. Sä puhuit, että paikallisten kotipanioiden kanssa tehty toi. Miten toi paikallisuus muuten näkyy toiminnassa? Tai ainakin nythän te olette tulossa 4.11. sinne Books and Beeriin, joka on pitäjänmäkeläinen Sokkenpakka-niminen olutravintola, esittelee vähän toimintaa. Ja se oli, kun mä omistajalle puhuin tästä, että me neuvoteltiin, että miten me lähdetään niin kuin kasvattaa tätä niin kuin oluen näkyvyyttä, kun kirjapuoli oli ikään kuin kunnossa. Joo. Niin ei mennyt aikaa, kun hän sanoi, että hän soittaa sulle ja pyytää ja mukaan. taisi soittaa siltä istumalta. Niin oli joo, että ei siinä mennyt, en mä kerennyt edes huoneesta kävellä ulos, kun hän soitti jo takaisin, että että mukana on. Joo, kyllä. Siis Sokkenpakkan kanssa on ollut kyllä kiva tehdä yhteistyötä. Ja pitäisi ehkä sitäkin syventää ja varmaan tämän messujen jälkeen varmaan saadaan siihenkin jotain visioita yhdessä sitten hoidettua. Muuten paikallisuus, K-marketit, K-supermarketit on ihan mielellään ottanut tuotteita myyntiin. Ja toi viinikahvila Pausa oli meidän varmaan ensimmäisiä asiakkaita ja kovasti olivat tyytyväisiä meidän tuotteisiin ja käyttivät paikallisia tuotteita. Se oli tosi kiva meille. He yrittäjäpariskunta jäivät nyt eläkkeelle, mutta nyt samoissa tiloissa taitaa olla nyt sitten kasapausa. Joo, kyllä. Juuri näin. Pitäisi käydä siellä pyörähtämässä, että josko yhteistyö jatkuisi sinnekin suuntaan. Se on mun mielestä sellaista kulttuurin tuomista, että kun sulla on niin paikalliset tuotteet paikallisessa, että sen ei aina tarvii olla globaalia, että se olisi hienoa. Ei tarvi. Et toki erilaista paikallisuutta nyt Helsingissäkin ja itse pääkaupunkiseudulla on niin paljon pienpanimoita, että hyvin läheltä löytyy niin kuin tosi monia eri tuotteita, että ollaan vähän erilaisessa kilpailuasemassa kuin muualla Suomessa. Että jos vaikka yhdessä kaupungissa on yksi pienpanimo, niin onhan se niin kuin heille helpompaa siellä paikallisuutta harrastaa, kun meilläkin on kilpailua siinä paikallisuudessa jo huomattavasti enemmän. Joo. Ja sitten kun täällä pääkaupunkiseudulla ollaan, niin kyllä kilpaillaan sitten kyllä ihan koko maan kaikkien pienpanimoiden kanssa täällä näistä kuppiloista. Paikallisuudesta tuli mieleen, kun tulin tänne, niin tuossa on nenän tuoksu toi Halvan tehdas, niin olisiko siitä joku lakritsi porteri, kato. Pitäisi varmaan olla. Niitäkin on varmaan jo nyt tehty, niin, mutta jo paikallisesta näkökulmasta toki voisi olla ihan hyvä idea. Tehän voititte tuossa Imperial Stoutilla kisankin. Kyllä joo, Helsingin Beer-festivaalilla voitettiin Porteri ja Stoutti tarjosi kultaa ja sitten voitettiin vielä koko tapahtuma vuoden oluttitteli, joka oli kyllä huikea juttu meille, kun ollaan kumminkin vasta. Silloin oltiin tasan 2 vuotta oltu niin kuin alkoholivalmistuslupa olemassa. Onko vaikuttanut myyntiin? Kyllä se ihan positiivisesti vaikutti. Toki tietysti silloin kävi just semmoinen juttu, että meillä loppui se Imperial Stoutti just
siihen eventtiin, kun ei ollut kesäksi niin kuin hirveästi varauduttu, että ilmaista voittoa varmaan se määrä, mikä meillä oli, jos riittänyt kesän yli siinä vaiheessa, mutta nyt sitä taas on ja löytyy. Joo. Myös Sokkenpakkasta toivottavasti vielä. Kyllä sitä mielestäni siellä vielä on. Joo. Disco man, I am. Disco man, Mä saavuin tänne sähkömopolla. Nyt eletään tosiaan lokakuun loppuhetki ja tuolla tulee tällä hetkellä lunta. Tai se on jotain niinku niin pientä, miksikä voi sanoa. Se on niinku, voin sanoa, että kun mä ajoin mopolla, niin noin oli kuin pieniä neuloja, jotka lentää mua silmiin. Noin lumihiutalet, niin kutsutut hiutalet. Ja mä mietin silloin, että mä oon täysin väärässä maassa. Ja onko Suomen alkoholilainsäädännön kanssa tullut sulla ikinä mieleen, että mä oon täysin väärässä maassa? No tuli jo silloin ennen kuin perustettiin. Niin. Tuli jo silloin, että kannattaisi tuota tänne perustaa. Ei se ole helpoksi tehty täällä kyllä, mutta säännöt on silti kaikille sama. Se. Niin. Nythän on annettu kuitenkin tolleen pienpanimo-statuksella on sitten jotain verohelpotuksia ja sitten panimokaupassa pystyy yli 5,5 myymään. Joo, se on kyllä ihan tervetullut. Ja toivottavasti tämä hallitus nyt lyö läpi nämä kaavaillut. Että sekin, että kauppojen 8-pinnasta olutta on ihan tervetullut. Joo. Josta on ollut kyllä puhetta nyt sitten panimoalalla, että olisi myös tervetullutta pieni siirtymä, että kerittäisiin vähän valmistautua. Mutta se vissiin, jos tulee, niin se tulee heti tammikuun alussa. Mutta itselleni tärkeimpänä näen sen, että saataisiin niinku toimittaa kotiin. Niin, mutta eikö siitäkin ole ollut nyt? Mutta sekin pitäisi nyt tulla. Niin. Mutta mä en kyllä usko ennen kuin se on lyöty laki ja se on niinku ensimmäistä ollut, että täältä lähtee, että se tulee. Onko mä väärässä vai saat sen lähettää ulkomaille, niinku, mutta et Suomeen? No, joo. Näin mä oon ymmärtänyt sen itsekin kyllä, joo. Että soittakaa niin joku ja korjatkaa, jos on väärässä. Mutta. Niin. Ja mä oon sitten kanssa ymmärtänyt just näitä vanhempi kuin vahvempien oluiden kanssa, että Alko olisi vähän kankea yhteistyökumppani sen monopoliasemansa kanssa. Että se ei ole niinku yksinkertainen projekti saada Alkoon niinku omia bissejä. Sitten jos sä haluat tehdä vähän vahvempia oluita, jotain Imperial Stoutteja, jotka vaatii sen, että se saa sen botnen sinne, että siinä pitää olla sitä alkoholia. Niin sitten sulla on niinku käsissä tuote, jota sä et oikeastaan pysty myydä. Niin, no meidän molemmat stautit on kyllä Alkon valikoimassa. Joo. Mutta ne oli kyllä, mutta siellä mä en vieläkään ihan ymmärrä niitä kaikkia tasoja. Oliko siellä nyt 6 eri tasoa, mihin sä pystyt niinku sun oluita sinne laittamaan tai tarjoamaan. Mutta tämä alin taso on just sellainen, missä me voidaan valita 10 Alkoa, mihin me itse toimitetaan esimerkiksi. Ja sitten ne ottaa siitä niin kuin sinne myös nettimyyntiin. Niin sitten kun sen oli saanut auki sen tilin sinne, niin nyt se nyt ei ole enää siis periaatteessa tuote kuin tuote. Niin kyllä sen sinne saa niihin 10 niin kuin, ja niiden nettisivuille myyntiin. Mutta sitten se on taas niistä Alkoista kiinni, että tilaaks ne. Että ei voi ottaa esimerkiksi puhelin käteen ja soittaa sinne Alkoon, että no otatteko te. Tai näin on ainakin neuvottu silloin aikanaan. Älkää soittako meille, me soitamme teille. Just näin. Mutta siis sinne tilausvalikoimaan saa kyllä melkein minkä vaan tota kautta. Että sitten joku voi tilata sitä Alkon kautta, mutta on se aika pientä sitten. Että. Onko se vaikuttanut haluun tehdä sitten vahvempia oluita? Että jos se on niin kuin vaikeampaa saada liikkeelle. Totta kai meihän on, siis kaikki oluet on 5,5 tai alle oikeastaan lukuun ottamatta stautteja, niin kyllähän se niin kuin on ihan selkeästi vain. Me tehtiin 6,5 vehnää ja IPA ihan silloin ensimmäisenä vuosina, mutta sitten jätettiin ne veke jo senkin takia, kun meillä on niin pientä ja niin vähän tankkeja. Et meillä on nyt muutenkin jo vähän liikaa tuotteita siihen nähden, mikä olisi järkevää pitää, mutta kun ei halua mistään luopua tällä hetkellä. Kummenkaan, niin sitten noilla mennään. Mutta joo, nähtäväksi jää nyt, mitä sitten tehdään, kun lakimuutos tulee. Niin. Monella on just jotain tuollaisia niin sanottuja käyntikorttioluita, niin kuin tynnyri kypsytetty, jotain vahvoja 14-16 pinnasia.
bisuja, niin onko tollaisia mitään haaveita, haluja? Paha sanoa. Ei ole siis ollut ainakaan vielä. Että kyllä me yhden tutun kanssa juteltiin, että semmoinen pitäisi olla. Joku niinku, vähän niin kuin överipullo, niin sanotusti. Mutta aika on nyt toistaiseksi. Koitetaan saada tästä nyt stabiilimpaa tästä meidän toiminnasta ensin. Joo. Et taloutta ja kans vähän kuntoa. Tää on, ei ole helppoa niin sanotusti. Niin haasteet varmasti riittää tässä. Kaikki olisi kiva tehdä, mutta silloin kun oli kotipanimo pelkästään, niin silloin ei tavallaan, ihan sama kuinka paljon laitoit rahaa siihen yhteen olueeseen, ei sillä tavallaan väliä, kun se tulee vain itselle tai muutamalle frendeille. Niin, mutta nyt täytyy miettiä sitten, vähän kompromisseja, mikä on aina ikävää. Niin tietynlaista taidettahan tämäkin on, niin sitten kompromissit taiteessa ei koskaan ole sinällään toivottava homma. Mutta sitten kun päästään seuraavalle tasolle tästä, että saadaan vähän taloutta kuntoon ja näin, niin kyllä varmaan sitten tulee tehtyä enempi semmoisia niinku sesonkin ehkä tuotteita tai jotain kokeilutuotteita, mitkä ei välttämättä jää valikoimaan. Niin. Tässäkään ei niinku ole ollut hirveän helppoja aikoja, niin kuin ajatellaan nyt toi koronahomma, silloin jäi niinku baarissa juomatta ne kaljat ja sitten, silloinhan te saitte niinku, oikeastaan teillehän se oli hyvä, koska silloin te pääsitte niinku aloittaa tämän niinku kyllä, niin me oluen tekemiseen. Mutta meni kauan, että kehdattiin soittaa yhteenkään ravintolaan, tiedätkö? Joo. Ne on kiinni ja auki. Ja joo. Niin, kaupoilla yritettiin siihen alkuun ja sen tuli tavallaan ihan väärä lähtökohta, mutta joo. Nyt ne on onneksi normalisoitunut kaikki. Niin. Mites Ukrainan sota, onko siinä ollut sit vaikutuksia? Hinnathan on nyt noussut tuolla, kun lähdet ostamaan jotain lohta, niin mietit 2 kertaa, että tekeekö sitä lohikeittoa nyt niin paljon mieli sit kuitenkin? Mehän ei tehdä tölkkiä vaan pulloa, niin meidän pullohinnat niin nousi 100 pinnaa. Oi joo. Niin kuin tyhjän pullon hinta sitten sodan jälkeen, että joo. Tai kun sota alkoi. Joo. On se muissakin näkynyt ihan selkeästi, mutta se oli niin kuin yksi ihan selkeä. Ja suurin prosentuaalinen nousu kyllä, joo. Mikä on kyllä. Nyt se on tullut jo ihan inan verran alas. Mutta ei niin näin ne puhuu, mutta kun mä aina pelkään sitä, että se menee siihen, että hintoja nostetaan, koska nyt on pakko nostaa hintoja, mutta sitten unohdetaan se toinen puoli, että nyt ei enää tarvitsisi olla. Niin, unohdetaan laskea hinnat. Minkälaisia suunnitelmia? Onko tässä minkäännäköistä joulusesonkia tulossa? Onko tässä mitään, no se yksi uusi erä menossa sinne uuteen ravintolaan, jota me ei tässä mainita? Ei kun ei tiedetä kumpikaan. Mutta kyllä me nyt vaan edelleen koitetaan vaan saada nämä varastot täytettyä ja sitä kautta. Ja sitten ilman muuta lahjakortteja. Ja sitten olisi tarkoitus avata meidän verkkokauppa nyt. Ja sitä kautta, jos valmistautuu siihen, että saataisiin kohta shipata. Lähettää, joo. Niin. Että kyllä me ollaan vieläkin niin monessa asiassa, että ei hirveästi kerkeä miettiä tuollaisia asioita, vaikka pitäisi. Niin. Mut joulupöytään ilman muuta meidän Amberia, IPAa, Stouttia, Imperial Stouttia nyt ainakin. Niin just. Siinä menee kinkun kanssa kivasti. Hemmetin hyvin kyllä, joo. Ja kalan kanssa, ehkä me kerätään vitbieri vielä tekemään, katsotaan niin kalan kanssa. Niin, että viitti olisi varmaan aika kiva sinne. Lipeä kala. Kyllä. Ja Sauerin ystävillähän meillä on sitten Dragon Sour, on kyllä oikein mainio. Sehän on uusi tulokas. Se on meidän uusin tulokas, ja se tuli ihan kysynnän. Ei tullut Dragon Souri, vaan siis Sauerin kysynnän takia tuli niin kuin joku Souri, ja sitten me tehtiin Dragon Sour, missä on siis pitäjää ja passion hedelmää pyydettä niin kuin 50-50 suhteella. Joo. Oikein mainio. Harkinnassa on, josko tehdään siitä jopa lonkeron maku kanssa. Ei, puhutaanpas vielä siitä lonkerosta, koska te ootte nyt alkamassa tekemään lonkkua kanssa. Oliko teillä siideriä teillä jo on vai ei ole? Ei ole vielä. Luvat ei ole vielä tullut. Okei, joo. Ei ole ihan vielä, mutta kyllä siitäkin on niin ollut yhteistyö höpinöitä, että tehtäisiin vielä joku siiderikin yhdelle tonne. Nyt en muista taas nimeä, nämä tulee niin äkkiä pää niin täynnä. Mutta joo, siis lonkeroa ja ihan loppusuoralla ollaan lupien kanssa, mutta kyllä tämäkin on ollut pitkä prosessi. Osittain varmaan johtuu meistäkin kyllä, mutta on aloitettu tämä prosessi siis helmikuussa lupien kanssa.
mutta hetken kestää. Vie aikansa, joo. Et Valviran kautta on mennyt suht nopeasti asiat, mutta se verottajan kanssa siinä meni pisimpään. Mutta verottajan kanssa nyt on kaikki hoidettu, että enää ihan muutama asia Valviran kanssa enää. Onko siinä on siis eri verohommat kuin sitten noiden oluiden kanssa vai mitä? Joo, näin en mä lue se tajunnut sitä itse, mutta tuossa kesällä tuli just se, että kun lonkero rupeaa tekemään, niin se ei ole sitten enää pienpanimotuote. Niin. Vaikka se pienpanimossa tulee, että siinä ei ole enää verohelpotuksia. Eli siitä saa sitten maksaa sen ihan täyden alkoholiveron. Mahtavaa. Niin. Et jos ihmettelee, miksi lonkero on kalliimpaa esimerkiksi olut, niin siinä on ainakin yksi syy. Joo. Onko jotain, niin sä puhuit sitten Dragon Mausta, mutta onko jotain muita suunnitelmia? Onko niitä tulossa ihan sarjaa? Kyllä me varmaan aloitetaan nyt 1 tai 2 nyt alkuun niin kuin ihan niin kuin gin-lonkeroilla. Sekin on tarkkaa, että se pitää ginin tehdä, sitä ei saa tehdä mihinkään muuhun gin, että se on gin-lonkeroa. Sitten ehkä muutama juomasekoitus sitten siihen viereen, että millä nimellä sitten menee. Kansankielinen lonkero, ne taitaa olla vähän niin kuin kaikki, mutta jotain ehkä sitten juomasekoituksia sitten vielä. Ja sitten kun meillä Tisline on, niin varmaan sitten kesäksi ainakin. Ja kaikkihan sitten tislatut ja yli 5,5 noin, niin pitää sitten kyllä myydä Alkon kautta sitten taas. Niin, tai suoraan ravintoloille. Niin että se on myös ero siinä, että onko se niinku panimotuote vai tislattu homma. Just, aivan. Riippumatta siitä, että paljonko on Joo, muistan, joskus olin tuolla Valamon luostarissa ja muistan sellaisen jutun siellä, että tästä mä oon kuullut monta tarinaa. Että jos Heinäveden kirkkoon haluaa kirkkoviin, niin se pitää ensin lähettää Tikkurilaan ja sitten tilata sieltä. Joo, ja on se kyllä naurettavaa. Mutta näyttää siltä, että meille on tulossa hyvä kesä juomien puolelta, että saadaan haskilonkeroa. Joo, kyllä, tulee. Ja tulee varmaan sitten festareille, tulkaa vaan moikkaamaan, niin varmaan tehdään muutama liköörikin sitten. Likööri luultavasti tehdään kanssa ainakin tuonne festareille. Ja itsehän olen huikea viskin ystävä, että viskikin varmaan tullaan tekemään, mutta sehän on pitkä prosessi ennen kuin sitä saa. Aivan, mutta tämä on hyvä uutinen. Joo, toivottavasti. Pitää nyt vaan saada jalat tukevasti maahan ja lähteä sieltä sitten ponnistamaan. Yes. Ja meitä molempia saa tulla moikkaa sitten 4.11 sinne Sokken pakkaan. Niin juuri näin. Tervetuloa. Niin, nähdään kaikki siellä. Näin me teemme. Kiitoksia tästä keskustelusta. Ei muuta kuin skoolia. Yes.